määrätietoinen päivä, PowerPointi. Yes, kiitos Jussi. Joo. Ja mehän tehtiin sellainen kokeilu sitten, eli todettiin, että hei, meiltähän löytyy siis Office 365 ja Microsoft Forms, ja mä lähdin sitten tuon Maija Opon kanssa, joka on oikein, voisiko sanoa, nokkela koodari, ja lähdettiin rakentamaan lainausmerkeissä edullisempaa tuotetta jälkiohjaukseen. Ja tehtiin, nämä löytyy 2 postausta, löytyy meidän blogista molemmat. Ja tehtiin Formsin kysely, jossa tehtiin sitten tämmöinen polutus, ja se oli tietysti vähän niin kuin, vaatii niin kuin aika kovaa suunnitelmallisuutta, eli tehtiin paperille eka suunnitelma, että mihin kaikkiin se polkukysely niille meidän ylioppilaille sitten vie. Että jos sä vastaat vaikka kyllä, niin mihin se vie ja ei, niin mihin se polku vie, niin se vaatii aika kovaa suunnittelua, mutta se toteutus vei sitten loppua niin kuin ajaltaan ehkä noin semmoisen 2 tuntia kaikkineen. Ja tuossa videolla, mikä on siellä blogissa, niin kuvataan sitten tarkasti se, miten tämä homma tapahtui. Mutta se ajatus oli, niin kuin toimintalogiikka siinä oli sellainen, että niin tehtiin se kysely, sitten mentiin opintosihteerin luo ja hän otti ikään kuin tähän meidän Primuksesta opiskelijoiden puhelinnumerot, jotka oli valmistunut, ja me lähetettiin tekstiviesti, johon oli linkitetty tämä kysely. Ja sen vastausprosentti oli todella huikea, että olisikohan semmoinen 60-70% niistä vastasi, jotka oli valmistunut, ja se vastaus tapahtui niin kuin 1-2 tunnin sisällä. Eli tekstiviesti tavoitti niin kuin älyttömän hyvin, siis tämmöinen simppeli työkalu, johon tämä kysely oli lisätty. Ja sitten me tehtiin siitä innostuneena sitten seuraavana vuonna toinen kysely, ja tämäkin on esitelty siinä blogissa. Ja siinä sitten tässä vähän keskitytään myös siihen, että mitä siellä sitten kysyttiin vielä niin kuin kysymyksinä. Vastausprosentti oli jälleen huikea, ehkä pikkusen alempi, semmoinen 60%, mutta kuitenkin saatiin taas nopeasti asiat. Ja tämmöisiä asioita me siellä sitten kyseltiin jälkiohjauksessa. Eli ensin oli tämä, oletko saanut opiskelupaikkaa, ja meillä oli tuommoinen tekstiviestissä oli mainittu kaikkien opojen etunimet, jotta opiskelijat tajusivat, että tämä ei ole mikään feikkiviesti, ja laitettiin sitten tuommoinen tieto siihen ikään kuin johdannoksi vähän. Ja missä olet opiskelemassa, ja siitä saatiin vähän, ja sitten me hyödynnettiin näitä sitten vanhempien illoissa, mitä siinä oli, ja niin näitä samoja tietoja, eli sitten tietysti jokaisella oppilaitoksella vähän omanlaisensa. Ja tärkeä tuo 4. kohta tuossa alhaalla, että kun halutaan alumneja, niin sitten pyrittiin ikään kuin myös innostamaan sitä, että jos lähtisit alumniksi ja jos antoi yhteystietonsa, niin oli myös pikku arvonnassakin ikään kuin mukana siinä. Et tuli semmoinen positiivinen fiilis siitä. No sitten, mikä on tilanteesi tällä hetkellä, eli siinä vähän selviteltiin sitten niin kuin tämän hetken, onko ulkomailla vai onko työttömänä vai avoimessa ja näin. Ja sitten tärkeää tuo 7. kohta, eli tarvitsen omaa apua oman jatko-opinnon suunnittelussa, ja tämä vei sitten ikään kuin, jos sä vastasit kyllä, niin tämä polutus vei suoraan yhteystietoihin, josta sait varattua opon ajan. Ja se oli mun mielestä aika niin kuin hieno, että suora linkki opolle ajanvaraukseen, ja sitten toivon mukaan he otti sitten yhteyttä, mutta tällä tavoin me ajateltiin, että jälkiohjaus on ainakin aika helpolla tavalla jossain muodossa toteutettu, ja nyt me pyritään toteuttamaan tätä niin kuin sitten jatkossa aina. Tämä oli simppeli työkalu ja simppeli esitys. Kiitos yleisölle.